Tänne jonnekin se drone tippui sitten. Signaali hävisi, ei voi mitään. Tämmöistä tämä drone-lentäjän arki on. Meri on vaarallinen ja kun signaali katkee ohjaamista, niin se sitten katkee. Joo, maanantaiaamuna tässä kesäkuun alussa lähdössä uudelleen kuvaamaan sitä Viking Linea tuossa Suomenlinnan kustaanmiekkaan, että mikä vähän epäonnistui silloin toukokuussa. Katsotaan nyt, miten tällä kertaa onnistutaan. Kello on vähän ja 7 aamulla. Tässä eilen junalle ja junalla tarkoitus sitten mennä Helsinkiin ja sitten Suomenlinnan lautalla Suomenlinnaa ja sitä kautta kuvailuin. Täällä ollaan nyt Suomenlinnan lautalla. Tää lähtee 7.41 Suomelle. Taas ollaan täällä asemapaikoilla odottelemassa Viking Linen laivaa ja pitäisi kuvata taas sitä viikkaria vähän yläilmoista. Hieno keli, aurinko paistaa ja noi hanhet vaan täällä pyörii taas, että kyllä tää on aika hanhirikas paikka. Toivottavasti ei yksikään hanhi tuu taas tielle tällä kertaa. Niitä saa kyllä varoa tässä koko ajan.
Joo, ei taas mennyt ihan putkeen tää Suomenlinnan reissu, eli yksi drone ja yksi kamera taas meni meren pohjaan. Valitettavasti signaali katosi tossa, kun kuvasin tota Viking Expressia. Ei siinä sitten mitään, ehkä oma virhe tai sitten tuli joku häiriö. Todennäköisesti sähköt meni tai kuumeni tai vastaanotin ja ei siinä ollut mitään tehtävissä. Yritin siinä vielä sitten saada signaalia takaspäin, mutta alas se sieltä tuli. Tämmöstä on. Ei muuta kuin eteenpäin.